Moi ja tervetuloa jälleen Byyrin Veikkausliiga-magasiiniin. Talvi on pitkällä ja Veikkausliiga on tauolla, mutta asioita tapahtuu koko ajan. Paikalla meillä on tänään IFK uusi valmentaja Teemu. Terve, terve. Moi. Ja sitten IFK-kannattaja Harri. Moi. Totani, aiheenahan meillä on tänään tietysti sitten se, eli Teemu nimittäminen uudeksi IFK-valmentajaksi ja käydään vähän sitä läpi. Kerro vähän itsestäsi, kuka on Teemu Kankkunen? 37-vuotias, entinen pelaaja ja nyt 10 vuotta IFK:ssa aloittamassa. Ja tulin silloin 2009 pelaajana IFK:hon, pelasin vuoden silloin ja sitten siirryin siitä sitten kakkosvalmentajaksi 2010 kaudelle. Vanha pelikaveri Jani Honkavaara kaveriksi siihen. Niin ja siinä sitten oltiin edustusjoukkueessa 6 vuotta mukana ja sitten sen jälkeen nyt viimeiset 2 vuotta on ollut A-junnuissa ja viime vuonna myös HIF kakkosessa kolmosdivarissa oltiin. Ja nyt sitten taas pari vuoden tauon jälkeen edustusjoukkueessa mukana ja tällä kertaa nyt sitten päävalmentaja. Mitäs Harri, kannattajat olette ottanut uuden nimityksen vastaan? Käsittääkseni ihan hyvin. Elikkä jos viime kaudella valitettiin sitä, että ei oltu ihan varmoin siitä, että onko kaikki seuran toimijat niin kuin 100-prosenttisesti mukana, niin ainakin tämä valinta ei sodi ollenkaan sitä ajatusta vastaan. Että en Teemu henkilökohtaisesti tunne, enkä ole hirveästi edes hänen tekemisiään seurannut nyt, kun ollaan pelattu liigaa, mutta hyvin, hyvin odottavaisin mieli tässä olla. No, ajatuksia viime kaudesta. Missä mentiin sun mielestä pieleen? Katoit kuitenkin, varmasti seurasit edustusjoukkueen tekemistä aika läheltä. No, siinä oli varmasti monta syytä, että tietysti vaikea, en tietenkään halua tai mihinkään valmennuksellisiin asioihin ottaa kantaa. Että tietysti siinä oli tämä vanha ryhmä, IFK, tämmöisiä pelaajia, jotka on ollut pidempään mukana. Sitten oli nuoria ja sitten oli tämmöisiä, niin kuin, jotka on kuitenkin ollut isommissa ympyröissä mukana, niin ehkä se harmonia ei löytynyt sieltä sitten, että siinä oli ehkä niin kuin sanotaan 3 kerroksen väkeä sitten, että ei löytynyt sitä ehkä yhtenäisyyttä sitten ajatustasolla, että se sitten ehkä heijastui sitten pelissä myös. Että. Miten sitten kannattaa lähtöisesti, miten sä koet sitten viime kauden, niin kuin, että missä ne virheet oli tai mitä tavallaan viime kaudesta jää tavallaan käteen? No, viime kaudesta, jos jotain haluaa oppia, niin nyt me nähtiin se, että mitä se nimenomaan tarkoittaa, kun se päivittäinen tekeminen pitää saada ammattimaiseksi. Sen lisäksi niin pelaajahankinnoissa se joukko pitää saada yhtenäiseksi. Eli tässä hyvin puhuttiin sit 3 kerroksen väestä, eli siellä oli hyvin erityyppisiä pelaajia. Ja että se, niin kun, ammattimaisuus ja se päivittäinen kilpailutilanne siellä joukkueen sisällä ja sitten se vaan, niin, että saadaan sille joukkueelle luotua yhtenäinen pelillinen identiteetti, niin ne on mun mielestä semmoisia avainasioita. Ja sitten, että ne henkilöt, ketkä sinne valitaan, niin ne myös edustaa seuran arvoja ja on seuran näköisiä pelaajia ja valmentajia ja toimihenkilöitä. Et millaiset niinku resurssit tavallaan sulle on annettu? No, siis totta kai kun pudottiin liigasta ykköseen, niin sehän on ihan selvää, että pelaajabudjetti on huomattavasti pienempi ja nyt palataan takaisin niin kuin siihen puoliammattilaisuuteen, että me ei pystytä maksamaan ammattilaispalkkoja ja se on ihan ymmärrettävää, ainakaan tässä vaiheessa, että talous edellä mennään siinä mielessä ja tässä vaiheessa lähdetään niin kuin sitten kiristämään ruuvia sitten vähän se, että katsotaan, että kuinka moni jatkaa sitten vähän pienemmilläkin korvauksilla, mutta mä oon ihan luottavainen siihen, että hyvä joukkue tulee. No miten sitten kannattajien näkökulmasta, kun miettii tätä näin, että tavallaan puhutaan suoraan puoliammattilaisuudesta ja tällaisesta, että missä sä niin kuin koet, että esimerkiksi se pidemmän ajan tähtäin pitäisi olla? No, jos nyt puhutaan puoliammattilaisuudesta, niin eihän se ole ollut koskaan tässä kannattamisessa se ongelma. Vaan siis jokainen, eli joukkue operoi niillä resursseilla, mitkä on, mutta se kannattaminenhän perustuu siihen, että fanit rakastaa sellaista seuraa, missä on henkilöitä, jotka tekee töitä rakkaudella. Ei siihen tämä perustuu. Ja se päivittäinen työ sitten, niin
se luo luonnollisesti sitä menestystä ja sitten se toiminta kasvaa sitä kautta luonnollisesti. Ja nyt me tehtiin mun mielestä virheitä tässä niin kuin liigataipaleella nimenomaan siinä, että kun sen ensimmäisen kauden jälkeen me nimenomaan sillä omalla joukkueella pärjättiin loppupeleissä kaikkein parhaiten tähän mennessä. Et sitten me liian herkästi lähdettiin tekemään semmoisia kovia muutoksia ja poikettiin meidän niin kuin seura-identiteetistä, joka sitten nakersi sitten sitä luottamusta siellä joukkueen sisällä ja muuta ja aiheutti sitten semmoisen aika, mitä mä nyt sanoisin, semmoisen turbulenssin sinne seuran sisälle ja myös epäluottamuksen fanien ja seuran välillä. Eli käytettiin rahaa, varmaan tarkoitettiin hyvää, mutta ei sitten kuitenkaan onnistuttu siinä rahan käytössä. Että ne oli semmoisia asioita. Nyt mä toivoisin semmoista pitkäjänteistä työtä ja hankittaisiin semmoisia pelaajia, ketkä tulee IFK:hon, niin tekemään niin kuin uraa IFK:ssa. Tuo on mun mielestä hyvä. Tässä tuli kaksi aika hyvää pointtia, että varsinkin raha, se on tietysti iso, ja sitten just se, että kiristetään ruuvia. Nyt tällä hetkellä niin kuin näyttää, että viime kausina IFK, niin kuin monet muutkin seurat, niin on joutunut kiristämään ruuvia nimenomaan kannattajien kautta. On ollut osakeannit, on ollut pari otteeseen ne, ja sitten niin kuin kannattajat maksaa muutenkin niin kuin liput, kausikortit, matkat ja seuraajoukkueet koko ajan. Miltä kannattajan tuntuu tämä tavallaan tämä osakeanti tai millainen fiilis sulle jäi siitä osakeannista tänä vuonna? Joo, rahaa tarvitaan aina toiminnan pyörittämiseen. Tietenkin sitä aina toivoisi, että toimisto pystyisi hoitaa sen varainhankinnan, että fanit voisivat sitten niin kuin pääsylipuilla ja oheistuotteella sitten sen lystin omalta osaltaan kustantaa. Nythän se ei valitettavasti vielä niin mene, mutta mä näen edelleen, että tässä on kuitenkin meillä on potentiaali paljon parempaan taloudelliseen tekemiseen seuran sisällä. Eli Helsinki on semmoinen talousalue, että kyllä täältä sitten kun asiat tehdään oikein, niin tämmöiseen jatkuvaan osakeantiin niin ei ole sitten tarvetta. Että kyllä sen pitäisi mennä niin ihan toimiston kautta sen varainhankinnan. Et fanithan on lojaaleja ja on ollut koko ajan lojaaleja. Ja varsinkin silloin kun seura on kuitenkin niin kuin antanut kaikkensa, että nyt tämä on oikeastaan semmoinen hyvä aikalisä, että vaikka tämä putoaminen tuli, niin me voidaan palata niihin perusasioihin, lähteä ottaa niistä virheistä oppia siitä, että mitä ollaan nyt tehty. Niin. Kyllä. Ja siis kyllähän toisaalta niin kuin IFK niin kuin urheilubrändeissä niin on varmaan yksi Suomen tunnetuimpia. Suomen tunnetuin, siitä ei ole kahta sanaa. Että. No, siitä on varmasti kaksi sanaa. On tunnettu, ei ole tunnettu, mutta joo. mutta siis jalkapallosanalla ylipäätään niin on tunnettu ja nimenomaan niin kyllä sen niin kuin kapitalisointi pitäisi varmaan siellä olla. Mutta että mennään hei, kun nyt jatkat vetää täällä, kun ollaan kirkossa, ja tässä on niin kuin, tämähän on uuden ja hyvä alku, että pitää muistaa se. Se on juuri näin. Mutta hei, pelaajisto. Millaisen joukkueen sä haluat rakentaa? Että ketkä haluat, että jatkaa joukkueessa ja millaisia vahvistuksia etsitään ja miten varsinkin nuoret pelaajat? No, kyllä meillä tulee olemaan IFK-näköinen taisteleva yhtenäinen joukkue. Että nyt on 5-6 pelaajasopimusta tänään eilen tehty ja sieltä tulee ne nimet antaa hyvin osviittaa siitä, että minkä näköinen joukkue meillä tulee olemaan, minkälaisen mä haluan ja toivottavasti myös kannattajat. Ja nuorista pelaajista meillä on sopimuksia neljän nuoren kanssa ja no, Antti Ulmanen, Nikolas Saira, molemmat odotan kyllä ensi vuonna iso roolia. Että Antti oli esimerkiksi viime vuonna teki A-junnuissa ja kolmosdivarissa 31 maalia 30 pelissä, niin nyt on aika astua isompiin valoihin sitten. Kerro vähän, että millainen tämä on sitten tämä niin kuin tavallaan vastuun antaminen? Että onko se ihan silleen, että pelissä tulee varmasti vastuuta vai onko se silleen, että jos miettii viime kautta, niin nuori ei kuitenkaan ihan hirveästi niin kuin IFK:ssa pyöritelty niin kuin pelaavassa kokoonpanossa? No siis totta kai nuorten kohdalla se menee sillä tavalla, että ne on kuitenkin vielä, niillä on oppivuosia tässä näin, mutta kyllä mä tuun antaa tuossa keväällä jo niin kuin ihan iso mahdollisuuden, että sitten jos pojat tarttuu siihen heti, niin sitten se on hyvä juttu. Ja jos vielä pitää tehdä duunia, niin sitten tehdään vielä duunia ja katsotaan sitten, että jos se sitten kesällä
tulee sitten se läpimurto. Nämä on niitä asioita, niin kuin millä tuotetaan sitä jatkuvuutta ja että se on taloudellisesti myös kestävää se joukkueen rakentaminen, että mitään konkurssiuhkaa on ihan turha rakentaa, koska ei tämä joukkue kaadu siihen edes tähän sarjassa tippumiseen. Meille on niin kuin faneille varsinkin on tärkeää se, että se on seuran näköinen joukkue ja se tehdään niin kuin kestävälle pohjalle. Joo. Ja näin. No, jos miettii silleen, niin kuin, että no millainen filosofia siihen joukkueen se rakentamiseen on? Sä puhuit, että IFK on näköinen joukkue. Millainen filosofia sulla on siihen rakentamiseen, valmentamiseen ja pelaamiseen? Millaista pelaamista IFK sä haluat? Että miltä se näyttää? No, kaikki pitää tietysti perustua siihen hyvään puolustuspeliin. Että se on niin kuin ihan ensisijainen juttu. Ja tietysti sitten hyökkäyspelillisesti niin meidän pitää olla selkeästi suoraviivaisempi, meidän pitää riistosta mennä eteenpäin, meidän pitää mennä kohti maalia, että viime vuosi oli enemmänkin sitä semmoista alibipelaamista, missä sitten se oli aika hidasta se meidän hyökkäyksiin lähtö, se oli poikittaissiirtelyä, pelataan taaksepäin, että kyllä meidän pitää, niin kuin, me halutaan mennä eteenpäin, me halutaan olla semmoinen niin kuin, siinä mielessä hyökkäävä ja aggressiivinen myös. Hyökkäyspelissä. Millaisella koko on tai millaisella niinku taktiikalla sä niinku mietit, että onko sulla 1-2 taktiikkaa, millä niinku lähtee, se on se 4 puolustuslinja, 3 puolustuslinja, onko sulla ajatuksia vielä siitä? On totta kai, mutta se on ihan turha tässä vaiheessa niinku vielä lyödä mitään lukkoon, että se pelaajamateriaalin mukaan, että totta kai katsotaan se, että mikä palvelee parhaiten meidän koko tai kentällä olevia pelaajia, että se on. Mutta on tietyt selkeät pari vaihtoehtoa, millä lähemmään. Mainitsit tuon niin nopean suunnanmuutospelit, se on aika varmasti niin kuin nykypäivää. Millaisia muita niin kuin, tavallaan trendejä tällä hetkellä fudiksessa on? No, totta kai 3 linjaa tällä hetkellä aika isossa huudossa tuolla noin. Ja kyllä me ollaan sitä myös itsekin, tai tuolla ajunnossa ja kolmosdivarissa kokeiltu välillä, että se voi olla yksi vaihtoehto, saa nähdä. Katsotaan nyt, mutta niin kuin mä sanoin, se riippuu ihan pelaajatyypeistä, mitä meillä on sitten käytettävissä. Että olisiko Harrille heittää nyt toiveen, että nyt menisi hevosen korville? Näin, tämä kuulostaa hyvältä ja mun mielestä IFK:sta on oikeastaan puuttunut semmoinen, että se on ollut ehkä enemmän mun mielestä semmoista managerointia. Että semmoinen niin kuin ihan pelaajien valmentaminen ja että opetetaan yksilöt pelaa jalkapalloa, niin semmoista mä toivoisin. Kyllä tämä Veikkausliiga oli niin kova sarja, että esimerkiksi siellä, jos sinne meinaa nostaa takaisin, niin siellä ei pärjää, että niin kuin, että se toiminta ei ole niin kuin sekä ammattimaista, sekä niin kuin toimiston puolella että myös valmennuksessa. Että tänä päivänä niin kuin katsoo, miten nuo parhaat joukkueet, niin ne on ihan absoluuttisen hyvin valmennettu ja siellä on niin kuin nämä taktiset asiat. Ne on joka jätkällä tiedossa ja niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, joka joukkueella on selkeä pelillinen identiteetti ja selkeä pelikirja ja taktiikka. Ja ilman tätä tosiasiaa, niin Veikkausliigassa ei pärjää, eikä ykkösessäkään. Että näin. Nuoret pelaajat on tullut nyt aika monesti jo puheisiin. Sulla on tietysti kokemus niiden valmentamisesta, mutta millainen sitten se on niin kuin, tavallaan, löytyykö auktoriteettia sitten myös sitten ne senioripelaajia? No, mutta se edustusjoukkueessa 6 vuotta valmentana, kyllä mä niitä samoja jätkiä valmentanut siellä, et eiköhän se, ei se nyt varmaan ongelma tuolle. No millainen tilanne on nyt? Tammikuussa alkaa kuitenkin ensimmäiset pelit ja viime vuodessa, no miten viime vuoden alku meni sun mielestä? Katastrofi on aika lähellä totuutta, että tätä on ihan turha kenenkään kaunistella. Ja varsinkaan siinä tilanteessa, tämä on oikeastaan se, että koko tämä negatiivinen kierre, mikä viime kaudella johti siihen, että me tiputtiin liigasta, niin alkoi siitä talvesta. Se talvi ei ollut, ensinnäkään se ei ollut ammattimainen, ei ollut urheilullinen, ja se oli vielä kaiken lisäksi, meillä oli vielä avainpelaajia loukkaantuneen, se oli tosi rikkonainen. Ja sitten me käytettiin se Suomen Cupi siihen, että me pelutettiin nuoria pelaajia, annettiin heille näyttömahdollisuuksia, ok, mutta Suomen Cup on kuitenkin kilpasarja ja sinne mun mielestä kuitenkin pitäisi olla joukkue kilpailukykyinen. Kaikki meidän vastustajat oli kilpailukykyisiä, jopa ykkösjengit oli kilpailukykyisiä, me hävittiin niillekin. Kyllä. Et siitä on aika pitkä matka lähteä sit liigaa pelaa ja kun liiga alkoi, niin me tultiin takamatkalta.
Meillä oli ihan hyvät mahdollisuudet saada niin kuin se homma siihen kuosiin, mutta kun sä teet sen taustatyön, sen pohjatyön, se on talvella hyvin, niin silloin se liigakausi on, tai mikä tahansa sarjakausi on helpompi vetää, että tässä meillä ei ole varaa antaa yhtään tasotusta. Tämä on mun näkemys tässä asiassa. No se on just noin. Viime vuonna oli monesti alkukaudessa oli sellaisia pelejä, mistä olisi pitänyt hinaa ne pisteet, niin kuin, että se sitten, siitä kärsittiin sitten loppuvuonna. Hmm. Se oli just näin. No millainen tilanne on nyt? Pelit alkaa kuitenkin tammikuussa. Me on nyt joulukuu 12 päivä, kun me tätä kuvataan. Niin, mitä sä mietit? No mä oon antanut itse tämän semmoisen toiveen, että meillä olisi tuossa tammikuun alussa se 12-13 sopimuspelaaja, että meillä olisi niin kuin se avaus kokoonpanollinen pelaaja ja sitten me voidaan sen jälkeen sit, niin katsoa rauhassa sitten siinä kevään tai tuossa tammi-helmikuussa, että uusia pelaajia myös sillä tulee varmasti näytille, koska me ollaan pääkaupunkiseudun ainoa joukko, jossa ei klubin olla nelosta lasketa mukaan, niin meille on kyllä niin kuin hinkua sillä, että on kyllä pelaajia tulossa, että voidaan sitten rauhassa katsoa, ettei tarvitse tehdä hätiköityä johtopäätöksiä sen suhteen. Mutta just se, että meillä on niinku Suomen Cupissa jo, joka alkaa tammikuun lopulla, että meillä pitää olla silloin jo niinku se tietty runko ja se, että me ollaan valmiina siinä. Totta kai toi putoaminen aiheuttaa myös sen, että tässä on seura keräillyt kamojansa niin sanotusti hetkisen tietysti, että meitä on lyöty karveisiin, mutta joo, sieltä sit pitää nyt vaan sit panna saman tien heti tuossa tammikuussa sitten, kun aloitetaan niin kuin täysrähinä, niin sitten pitää saada homma perusasiat kuntoon saman tien sitten. Tuo on mun mielestä kiinnostava huomio se, että tavallaan että Helsingin vetovoima on just siinä, että tänne tulee paljon jengiä, tämä on iso alue ja sitten niin kuin ykkösen pelit kiinnostaa. Millainen se on sitten se rekryprosessi sitten tavallaan niin kuin tästä eteenpäin? No totta kai siinä on kartoitettu jo, niin kuin, että ketä on niin kuin markkinoilla niin sanotusti tietysti tässä tätä pääkaupunkiseudun pelaajamateriaalia. Sitten mietitään tietysti omaa joukkuetta sen suhteen, että mihin me tarvitaan niin kuin minkäkinlaista pelaajaa. Ja sen mukaan sitten vähän ruvetaan miettimään sitä. Plus sitten totta kai pääkaupunkiseudulle saattaa sitten tulla ihan niin kuin muualtakin jengi opiskelemaan, muuttaa. Niin se sitten saattaa sitten muuttaa sitä tilannetta taas ihan täysin. Mutta niin kuin mä sanoin, kun emme pystytä lyömään mitään ammattilaissopimusta, niin emme lähdetä tuonne niin kuin soittelemaan maakuntiin, että tuuppas Helsinki isoihin valoihin pelaamaan, vaan kyllä tässä mennään niin kuin ihan järki edellä. Joo. No, sitten yksi iso muutos on se, että tietysti, että nyt on vielä vähän ilmassa se, että missä kotipelit pelataan. Onko siitä vielä mitään tietoa? No niin kuin Tero Korhonen sanoi tuossa lehdistötilaisuudessa, että me ollaan jätetty hakemus Oulun kylään ja Bollikselle siinä järjestyksessä. Miltä tämmöinen niin kuin ogeli tuntuu? Ei se nyt, kun sitä on kerennyt niin kuin ajattelee ja sulattelee, niin ei se huono tunnu. Että se on hyvä, että on selkeä kotikenttä. Ja Bollis oli ihan hyvä paikka pelata, tai siis 4-5G-areena, mutta kyllä mulla on niin kuin tärkeää se, että ne tulot, mitä niistä ottelutapahtumista saadaan, että joukkue saa ne ja että se kenttä palvelee niin kuin mahdollisimman hyvin meidän joukkuetta, että omien stadionitten aikaa myöhemmin, eli mennään nyt niin kuin sinne haalaritasolle ja siihen perusasioihin. Ja kyllä niin kuin me ollaan niin kuin faneina, me ollaan kierretty kaikenlaisia stadioneita, ei se ole koskaan ollut siitä kiinni, vaan tärkeintä on se seura-identiteetti ja ne omat fasiliteetit ja se, että me tiedetään, että kun me tuodaan ottelutapahtumiin rahaa, niin se myös menee seuran kassaan. Tästä rahasta tuli mieleen se, että nythän niin kuin tavallaan kausikortit alkoivat, kun niitä myydään jo. Joo. Ja tavallaan kausikortti nyt tuntuu olemaan silleen, että viime vuonna oli 125 euroa liigaa. Joo. Ja nyt se on päätyy 160. Pari peliä vähemmän ja ykkösessä. Miltä tämä niinku tuntuu? Henkilökohtaisesti mä olin sitä mieltä, että meidän kausikortit oli aivan liian halpoja Veikkausliigassa. Siis, jos jotain summia pitää sanoa, niin 250 euroa niin olisi ollut minimi Klakken kausikortin hinta. Silloin kun pelataan liigaa, niin sen kyllä niinku fanit on valmiit maksaa, varsinkin jos seura antaa kaikkeensa, niin ei se ole se kynnyskysymys. Et nyt niin kun tässä on jonkinlainen järki tullut tuohon hinnoitteluun, että liian halvalla meni mun mielestä kausikortit. Et joku voi ajatella, että mitäs mä näin sanon, mutta näin se vaan on. Et pitää ajatella talouden kannalta, että jos vertaa vaikka
jos nyt verrataan vaikka kiekkopuolelle, niin siellä fanit on valmiit maksaa monta sataa euroa niistä kausikorteista, niin minkä takia jalkapallos ei, jos on kuitenkin halu tukea seuraa, niin tuommoinen summa ei ole mikään kynnyskysymys. No sitten palataan siihen hokeliin tai bowlingiin. Millainen tavallaan se kotikenttä pitäisi olla niin kuin valmentajan näkökulmasta? No, oma tietysti. Se nyt ei. Mutta siis no, tärkeintä on se kuitenkin, että on niinku se tavallaan koti, vaikka nyt ollaan evakossa, niin sitten ollaan vuokralla, ei sillä mitään väliä, mutta vuokrakotikin on koti, ei siinä mitään. Mutta se, että et on kuitenkin, niinku, ettei olla ihan huutolaisena, että on niinku se tukikohta kuitenkin, missä sitten pidetään majaa ja että se tuntuu niinku siltä, että kannattajat kokee se omaksi ja pelaajat kokee omaksi, että se on niinku se. No, mutta tämä, mitä sä oot miettinyt sitä silleen, niin kuin tavoitteet ei voi olla kuin takaisin nousu aika nopealla aikajänteellä. Millaisia ajatuksia sulle se ykkönen, että miten te olette niin kuin harvoinut sitä sitten siellä toimiston puolella? No totta kai seura haluaa nousta, se on ihan selvä juttu totta kai, mutta siihen pyritään, se on ihan selvä homma ja maksimaalinen lopputulos. Mutta tärkeintä on kuitenkin niin kuin myös, että saada tämä meidän jokapäiväinen tekeminen ja tämä meidän seura sillä lailla, niin kuin, että se on järkevällä pohjalla. Että tässä on kuitenkin menty kovaa Veikkausliigassa ja vähän liiankin kovaa, ettei ole sillä lailla pystytty ihan hallitsemaan sitä touhuun. No ensinnäkin kun joukkueet ei ole vielä niin kuin ilmoitettu, mutta että mitkä sä niin kuin koet, että voi olla niin ykkösen kärkinimiä ensi vuonna? No Kokkolahan nyt on ottanut kovia hankintoja tuossa noin ja se on Ase Oulussa on uusi pöhinä päällä, että siinä on Jaro aina vahva, Haka, tämmöiset perinteiset kuitenkin liigassa vuosi ollut, niin kyllä varmaan tulee hämmentää sitä soppaa. Kajaani, ei mitään tietoa tässä vaiheessa, sen saattaa pamahtaa 10 kovaa ulkolaista. Sitten sinne matkustaa vuorokauden, se tulee hämmentää kanssa ja ei just tää, että ykkösessä kuitenkin niin kuka tahansa voi voittaa kenet tahansa aina. Siellä pelataan paljon ristiin. Siellä on asiat, mitkä vaikuttaa just nämä matkat. Tärkein, että se pystyy napsiin niitä yhden kahden maalin voittoja sitten. Ja kuitenkin, jos ei muuta, niin sitten kotona voitetaan vieraissa tasa ja silloin tällöin vieraissa myös voitetaan. Niin sillä mennään pitkälle. Hyvä. Hei, mun mielestä tässä on aika hyvin. Löytyisikö Ari Äijältä joku vielä kommentti, mihin niin olisi pitänyt puuttua? Joo, että jos haluaa positiivisen kautta lähteä tätä asiaa niin miettimään, niin nyt me tiedetään, mitä liiga vaatii. Me ollaan nähty se. Me ollaan jouduttu sinne vähän niin kuin vahingossa. Eli se liigaan nousu tapahtui, tuli vähän yllättäen. Ja me kärsittiin siitä siinä mielessä, että me ei oltu koskaan täysin valmiita sinne. Eli nyt me voidaan ottaa yksi askel taaksepäin, että voidaan mennä kaksi eteenpäin. Ja tämä ykkönen mahdollistaa nyt sen, että me voidaan rauhassa rakentaa tätä organisaatioa valmiiksi Veikkausliigaa ilman mitään hosumista. Ja silloin tätä niin kuin seuraa on kivempi myös seurata ja tätä toimintaa tukea, kun se toiminta on tasapainossa. Ja, niin voidaan odottaa sitä parempaa huomista. Hyvä. Hei, näin leväällä. Tämä ei mitään muuta kuin onnea tulevaan kauteen. Kiitos. Sitten katsojat, niin sellainen juttu, että meillä tosissaan ensi perjantaina, tai siis tämän viikon perjantaina alkaa meidän ensimmäinen Mindidokkari-sarja. Ja ensimmäinen julkaistaan perjantaina ja se kertoo Peimari Unitedista. Tullaan puhumaan siitä paljon meidän niin kuin tulevilla viikoilla. Ja ei muuta kuin seuraavan viikolla sitten tulee uusi. Ja Veikkausliigan alku odotellessa. Kiitos, että seurasitte ja ensi kertaan. Kiitos. Kiitos, Ukot, vielä. Kiitos.